Joo, sitä. Mäkin olen töissä aamupalassa. Rakkaan otettiin vettä Olette jo kamalasti puhunutkin, mutta meidän on kiitoksia tästä retkestä, tästä järjestelystä. Kiitoksia kaikille retken järjestäneille osallistuneille. Ja mä ainakin näin ihan semmoista maailmaa, mitä suomalainen mies on elänyt Loirin ajan. Loiri on suurin piirtein saman ikäinen kuin meikäläisestä karvaväestä täällä aika moni. Se on yksi näkökulma. Ja Loirista voidaan olla aivan montaa mieltä. Mutta esitys oli erittäin hyvin ohjattu. Erittäin hyvät esiintyjät omasta mielestäni. Ja kaikin puolin yleisö oli tarpeeksi. Ja linja-autokone ei ole kauhean tyhjä. Eikä tyhmäkään niin kuin tyrvääläinen. Ja Eino Leinon spektaakkeli ja ja muutama rivi. Kalpaa niitä rivejä lukea, kun joku on laittanut sanat oikeeseen järjestykseen. Minä kerron kaikille teille, suomalaiset naiset, mitä me suomalaiset miehet teistä ajatellaan. Vaikka teidän kysymyksiin me vastaamme aina niin, jaa, mitä laittaa. Mutta me ajattelemme joka ainoa aika lailla näin, vaikka ei Eino Leinon sanoo. Olet kukkiva puu, liki rantaa. Olet lunta kalvolla mene. Olet laine, min vaahtoa kantaa yli selkien kimmelteen. On käyntisi huujunta piljalla. Kevät kiuruna naurussa. Terää lehdet kauhean hiljaa. Sinun silmistäsi näkyy. Hyvää matkaa. Kiitos Timo. Suomalaista maisemaa. Ihan järkyttävää. Hyvä äiti. Ei kun ihan oikeesti. Se on jäänyt tänne päähän, kun se oli kyllä ihan kauheeta. Ilmeisesti niin koko perhe. Joko mennään. Ja sitten mä olin ollut pari vuotta aikaisemmin joku tehnyt netissä, niin Saarisella olisi jo vähän tuorepuhusella. Mutta mä ajattelin, että sitä voisi tehdä niin sillä systeemillä, että pistä sen mikroon, mutta mä näyttäisin mutta se niin jätti sen yöksi. Kaupasitko sitä nukkua? Kiitos. Moni moro. Niin kuin se on YouTube-säänsä. Kato näin pitkälle, mä muistin sen. Se vie hetken aikaa saa istua. Rentouset, kun toiset voi olla levittelee. Mä en tiedä kenen se on se perikon. Siinä harvoin krassi toi.